Ennen sängyn käyttöönottoa tutustu sängyn mukana tulevaan käyttöohjeeseen ja tarkista sängyn moottoreiden kytkennät, että ne ovat asianmukaisesti paikallaan. Taurussänkyjen maksimikäyttäjäpaino on 178 kiloa ja turvallinen käyttökuormitus 215 kiloa ja Taurus Bariatrix-sängyssä maksimikäyttäjäpaino 318 kiloa ja turvallinen käyttökuormitus 368 kiloa. Sängyt on varustettu 100 tai 75 mm pyörillä ja pyörissä on yksittäislukitus. Sänky lukkiutuu painamalla poljin alas ja vapautuu päinvastaisessa järjestyksessä. Sängyn korkeudensäätömoottorit sijaitsevat sängyn molemmissa päissä ja patjaosan säädönmoottorit sängyn rungossa. Sängyn laidat on nostettavissa yhdellä kädellä ja sänky vapautuu kevyesti laitaa keventämällä ja painamalla sängyn päällyssä olevaa mustaa nappia. Sängyn korkeuden säätö tapahtuu käsikapulasta toisiksi alimmalla rivillä olevista nappuloista. Sängyn pääpäädyn kohotustoiminto ylimmällä rivillä olevalla nappuloilla ja jalkaosan korkeuden säätö toisiksi ylimmillä rivillä olevilla nappuloilla. Sängyssä on myös niin sanottu lupsakka istuma-asento, jossa jalkaosa lähtee hieman pääpäätyä ennen nousemaan, jolloin henkilö ei pääse valumaan vuoteessa. Lisäksi sängyssä on päätyosan ja jalkaosan kallistustoiminnot. Ja jalkaosan kallistustoiminto yhdessä lupsakan istuma-asennon kanssa mahdollistaa henkilölle hyvän ruokailuasennon tai vaikka TV:n katsomisen vuoteesta käsin. Sängyn sähkötoiminnot ovat lukittavissa siten, että keskiasennossa voimme lukita Trendelenburg-säädön, jolloin pääpääty ei laskeudu alas, tai voimme lukita myös koko sängyn toiminnot kääntämällä myötäpäivään lukitusta. Lisäksi sängyn jalkaosassa on mahdollisuus säätää jalkaosan kulmaa kolmiportaisesti ja näin saadaan aikaan niin sanottu psoas-asento. Jalkaosan kulma vapautuu kevyesti keventämällä ja laskemalla jalkaosaa alas. Sängyn leveydet ovat 80, 90 ja 120 senttiä. Sänky on saatavana 2 metrin pituudella ja 2,20 pitkinä, jolloin suositeltavat patjakoot ovat 80 ja 90 kertaa 200 tai 220 ja 120 kertaa 200 tai 220. Patjan korkeus saa olla enimmillään 150 milliä perussivulaitojen kanssa ja käytettäessä sängyn laitojen korotusta patjakorkeus saa olla 270 milliä. Sängyn patjapohjassa on integroidut patjan pidikkeet ja dynaamisia patjoja käytettäessä on huomioitava, että patja kiinnitetään sängyn patjapohjan liikkuviin osiin, ei sängyn runkoon. Sängyn puhdistus tapahtuu kostealla liinalla, miedolla pesuaineella. Tarvittaessa voidaan käyttää 0,1% klooriliuosta ja eritetahroihin, veritahroihin 1% klooriliuosta. Sängyn huolto on suoritettava kerran vuodessa ja aina tarvittaessa tarkistettava pitkin vuotta sängyn liikkuvien osien kiinnitys, jotta sänky säilyy turvallisena käyttöön.